Tervetuloa tänne Paimion Katvalan tilalle. Meillä on täällä Suomen hevosia 4 kappaletta ja nuorin niistä on 6 kuukautta ja vanhin on 16 vuotta. Suomen hevosta on palveluhalukkaita, nöyriä, kuuliaisia ja monipuolisia hevosia. Niillä voidaan tehdä lumisissa maisemissa metsätöitä ja peltotöitä sitten kesäsi. Joo, hevosilla käydään sitten hääpareja kuskaamassa välillä juhlavaunuilla ja sitten talvisin kun saadaan tänne etelään lunta, niin yleisörekiailuun järjestetään. Täällä jouluksi rauhoitutaan ja syötään hevosille omenoita ja leipiä ja porkkanoita. Ja Tapanin päivää viettoa lähdetään sitten kärryajelulle, jos ei ole lunta. Ja toivotaan nyt, että tulisi lunta, niin päästään rekiajelullekin. Meillä on täällä hyvän mielen hevostoimintaa, vanhoja perinteitä kunnioittain.